Ihan ensimmäisenä, ennen kuin mennään tähän taustaan, mitä tähän tauluun kuuluu, niin olisi kiva kuulla teidän vaikutelmia, että mitä tämä tuo teidän mieleen? Millaisia ajatuksia se herättää, tämä Pekka Halosen Lehmiä Väisälänmäellä vuodelta 1918? Kesän etikka pörrää ja muutaman kärpänen mäen. Hyvä. Mitäs muuta? Se on mennyttä aikaa. Mennyttä aikaa, sunnuntaipäivä. Lehmät mallina on liikkuvia. Kyllä, totta. Ne ei malta pysyä ehkä paikalla kauhean kauan. Mitä muuta? Siellä. Lapsuus. Lapsuus, ihanaa. Mansikat. Jospa pidetäänkin vaan tällainen taidevartti, mietitään mitä siinä näkyy. Ihanaa, tuleeko vielä jollekin mieleen? Mitä? Miten korkea tuo mäki on? Niinpä. Miten nuo lehmät on mäessä? No niinpä. Vau. Lehmät pääsee näin ja lohi laskee. Niin, ne kiipee. Hyvä. Selvä, aloitamme. Eli tämä on viimeisimpiä Kuopion taidemuseon hankintoja. Ja jos mennään ihan suoraan tähän aiheeseen, meillähän on pietty aika monia taidevartteja Pekka Halosesta ja ne henkilötiedot on tullut aika moneen kertaan. Tietysti voisin sanoa pari ihan faktatietoa. Eli Pekka Halonen opiskeli Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa. Hänen vaimon nimi oli Maija Mäkinen ja hän kävi Pariisissa välillä ja sitten asui vakituisesti siellä Tuusulan järven rannalla, rakennutti sinne Halosen niemen ja tämmöisen erämaa-ateljeeksi kutsutun Halosen niemen. Mutta vieraili kuitenkin Lapinlahdella ihan säännöllisesti. Ja siihen aikaan, kun tämä teos valmistui, niin oli kansalaissota. Ja punakaarti saartoi Tuusulaa ja liikkuminen ulkona oli kielletty ihan ampumisen uhalla. Ja asukkailta oli viety jopa sukset, että he ei lähtisi sinne metsiin liikkumaan. Ja Halosen Maija-puolisoa ahisti tämä elintarvikepula ja se tilanne muutenkin. Niin hän pyysi perheelle kesäpaikkaa Lapinlahdelta. Ja että jos sukulaisilla olisi ollut mahdollisuus auttaa perhettä. Ja niin kävikin, että Pekka ja vanhimmat lapset lähti sitten Lapinlahdelle kesäksi. Ja he vietti sen kesän 18 Väisälänmäen kupeessa Hepopuron talossa. Ja on sanottu, että sotatapahtumista järkyttynyt Pekka ei maalannut tuona kesänä lainkaan ihmisiä, vaan pelkästään maisemia ja eläimiä. Ja maisemia sitäkin ahkerammin. Ja välillä hän teki sitten talonväen kanssa heinää ja sitten kuivasi niitä lasten pyytämiä kaloja. Ja tästä kesästä tuli Pekka Halosen viimeinen Lapinlahdella. Ja varsinkin Halosen tyttö Anni, joka oli tuolloin 19-vuotias, niin ihastui siihen maalaiselämään. Ja hän sitten kirjoitti myöhemmin, kun hän oli Tuusulaan palannut, niin tälle Emil Halosen allivaimolle näin. Sinä et usko, miten vaikeata on tottua tällaisen huvilla elämään, kun on saanut tuntea, mitä oikea reilu maalaismeininki tahtoo sanoa. Voi voi Alli, miten mielelläni minä nyt tulisin sinne. Vaikka karjapiiaksi. Minä en voi nykyään sietää näitä plaseerattuja järvenpääläistyyppejä. Koko tämä elämä täällä minua ällöttää suorastaan. Kaikki täällä kotonakin ovat aina pahalla päällä, toisin sanoen hermostuneita. Isäkään ei tunne samaksi ihmiseksi kuin oli Lapinlahdella. Eli nähtävästi tämä hyvinkin rentoutti tämä maalaismaisema taiteilija. Ja Pekka Halonenhan oli Paul Gauguinin oppilaana. Ja on sanottu, että kun
Gauguin hän teki näitä värikkäitä tahitilaiskuvia, että niiden vaikutus olisi ollut Pekka Halosella sellainen, että tuota, värit jotenkin korostuivat ja että hän olisi soveltanut sitä Suomen luontoon, sitä samaa vaikutelmaa. Ja Pekka Halosen pikkuserkku Pirkko Halonen on todennut, että tämä taulu on aivan kuin nykyisen Karjamaja kahvion luona maalattu. Onko kukaan käynyt tällä paikalla? Sieltä löytyy käsi. Voitko kertoa tarkemmin? Olen käynyt Karjamajalla, mutta en osaa sitä sinne. Se on tarkoittanut vain korkealle mäelle. Korkealle mäelle, joo. Joo. Olisi ihan mukava käydä tämä paikka joskus katsomassa. Eli Lapinlahden kirkolta on Väisälänmäelle matkaa noin 12 kilometriä, täältä Kuopiosta noin 70. Ja tuota, tämä Väisälänmäkihän on ollut muidenkin taiteilijoiden suosiossa. Muun muassa Eero Järnefelt oli tuota maalaamassa siellä 1888 maalausta Savolaisvene. Ja Pekka Halonen oli niihin aikoihin kanssa Lapinlahdella käymässä. Ja he ystävysty, eli Savolaisvene on tämä teos. Joskus ollut täällä Kuopion taidemuseollakin lainassa ja näytteillä täällä yläkerrassa. Ja sitten tuota, joitakin vuosia myöhemmin Järnefelt viimeisteli tätä teosta myös tuolla Väisälänmäellä. Eli vähän tutumpi kaskiteos, joka on tuolla Ateneumin kokoelmissa Helsingissä. Eli hyvin tämmöinen inspiroiva paikka ollut tämä Väisälänmäki. Ja muutenkin luonto oli tietysti Pekka Haloselle tämmöinen ehtymätön inspiraation lähde, vaikka Halonen tunnetaankin pääasiassa talvimaalarina. Ja tuota, Halosessa on sikäli tämmöinen mielenkiintoinen ominaispiirre, että hän ei yhä uudestaan maalannut samaa maisemaa, niin kuin tiedätte Claude Monet, joka maalasi näitä Chivernin puutarhan lummelampia. Hän maalasi hyvin paljon sitä samaa, mutta Halonen löysi tästä suomalaisesta maisemasta hyvin, hyvin monia eri näkökulmia ja yksityiskohtia. Ja tuota, Halosen luontosuhdetta on yritetty määritellä hyvinkin paljon jälkeenpäin. Ja ehkä parhaiten siinä on onnistunut sitten taiteilijan poika Antti Halonen, joka tuota oli joskus aina isänsä seurana näillä maalausreissuilla. Ja hän on todennut, että Halosen luontokokemusten perustana oli tämmöinen mystinen yhteyden tunne, eli tämmöistä luonnon mystiikkaa. Hän arvosti luontoa todella, todella paljon. Ja tuossa kun kävin läpi noita Halosen vaiheita, niin löysin tämmöisen tiedon, että tutkija Anna-Maria von Bonsdorfin mukaan tämä vuoden 18 sisällissota tai kansalaissota vaikutti Haloseen sillä tavalla, että se koko ilmaisu jotenkin muuttui. Että hän oli tähän asti tehnyt niitä kovinkin värikylläisiä teoksia, mutta vähitellen niistä tuli aika semmoisia vaaleita ja hentoja. Ja jo 20-luvulla niin monet niistä oli tämmöisiä läpikuultavia ja voisi sanoa, että harmonisiakin. Tässä on yksi esimerkki. Et kyllähän se paletti on pikkasen muuttunut noilta ajoilta. Vai onko tämä sitä, mitä jälkipolvet vaan haluaa nähdä? Sekin on tulkintakysymys. Mutta tuota, hyvin tämmöisiä, voisiko sanoa jopa hempeitä sävyjä tuli silloin 20-luvulla. Toisaalta, jos miettii sitä aikaa, Euroopassa oli menossa modernismin tuulet, kubismi, dadaismi, mitä kaikkea niitä ismejä olikaan, ekspressionismi, impressionismi, niin oli jotenkin turvallista tehdä näitä suomalaisia maisemia, jossa ei sitten kuitenkaan hirveästi ne taidesuuntaukset ehkä näkynyt.
Mutta erään kerran sitten Halonen kuvaili, että hän on löytänyt kaikki maailman taideaarteet omalta pihaltaan sieltä Tuusulan järveltä. Ja se on varmaan aika totta. Hän maalasi sitä järven seutua tosi paljon. Ja se oli ehkä niin kuin tämmöinen rakkain maisema-aihe sieltä kotiinsa ikkunoista näkynyt erämaa. Siellä oli joku käynyt Tuusulassa. Onko kaikki käynyt? Ups, minä tain olla ainoa, joka ei ole käynyt. Olen menossa kyllä sinne, totta kai. Joo, mutta tosiaan Tuusulan järven siellä ympäröivillä kallioilla hän monesti maalasi, että tuli sitten se näkymä sinne alas. Ja nyt kun näistä paikoista tuli puhe, niin Kolin Halonen löysi vuonna 1914, eli vähän ennen kuin tämä valmistui. Ja löysin tämmöisen sitaatin, joka mielestäni kuvaa aika hyvin tätä Halosen luontosuhdetta. Minäpä luen sen teille. Lienen ollut liian väsynyt maalatakseni sinä päivänä, mutta sellaisina hetkinä puhuu luonto ihmiselle niin voimakasta kieltä, että on parasta itse vaieta. Mutta seuraavina päivinä tulin takaisin ja maalasin kaiket päivät. 8:00 aamulla 8:00 illalla olin liikkeellä. Välistä minut yllätti ryöppyävä lumipyry siellä ylhäällä. Joskus tuuli niin vimmatusti, että sain toisella kädellä pidätä taurusta kiinni ja toisella maalasin. Mutta siinä tuli jutut hyvästi tutkituiksi ja selveni yhtä ja toista sellaista, joka vain luontoa itseään tutkimalla selvenee. Ja on myös niin kuin todettu se tosiasia, että kun Halonen aina vaihtoi tätä maalauspaikkaa, niin totta kai ne asiat, mitä sillä tuli eteen, niin vaikutti siihen näkemykseen ja näkökulmaan, mitä hän siitä tilanteesta sitten loi. Mutta nyt olisi keskustelun paikka. Etenkin siellä Tuusulan järvellä käyneet voisi jotakin kommentoida. Se on ainakin upea paikka, että joka ei ole käynyt, niin sinne vaan kesällä mieluummin. Joo. Sitten näkee ne kalliot esimerkiksi kunnolla. Aivan. Mitäs muita kommentteja tulisi mieleen tästä tai jostakin muusta Haloseen liittyvästä? Minusta tässä on jännä, kun tässäkään ei näy silmät näillä eläimillä. Tietenkin ne oli liikkuvia kohteita, mutta sama oli tästä taustasta. Joo. Keskusteltiin kasvoista, että niin. Ei maala kasvoja. Niin joo. Kasvoja. Joo, kyllä. Ja sehän on katsottu, että se olisi sen symbolismivaikutusta, että näillä Halosen ihmisillä on niitä peitettyjä kasvoja. Että se taas tulisi sieltä kukäänin puolelta ehkä. Ehkä siinä haluttiin semmoista mystistä vaikutelmaa tai sitten ei varmasti ollut kysymys siitä, etteikö olisi osannut tehdä kasvoja esim. Noille hiihtäville tytöille, mutta se on jäänyt vähän tutkijoillekin mysteeriksi, että miksi näin on. Milloinko se tuo hankittiin? Ihan tuossa vuodenvaihteessa. Ihan ei ole pitkäkään aika. Kuka se myi? Yksityishenkilöltä. Itse asiassa minäkään en sitä tiedä, kuka tämä henkilö oli, jolta se ostettiin. Että ne on taitaa vähän salaista tietoa, uskoisin. Sitäkään en osaa sanoa, että miten on. Mutta olemme toki iloisia, että tämä meidän kokoelmissa nyt on. Ja nähtävästi samassa ryppässä tuli joku Kalle Halosen teos, joka on tuolla. Ja sitten vielä yksi, mikä ei ole esillä. Niin, että tämähän on myös näitä viimeisimpiä. Ja lehmäthän on tietysti Itä-Suomen karjaa, eli kyyttöjä. Ainakin näyttävät siltä. Minulla tuli vielä, että Pekka Halonen oikeastaan olisi hirveän vähän eläimiä.
Ei oikein mulla tullut. Se yksi teistä on tulee mieleen. Joo. Ehkä enempi maisemia ja ihmisiä. Saanko kysyä, kun mä tulin niin myöhään? Joo. Niin tuota tää vasemmalla oleva, niin onko se todella lehmä, kun se muistuttaa ihan niin kuin jotain kuin käänen jonkun maalauksen, joka nimeä ei kyllä muista, hevosta. Ja toi asento myöskin vasemmalla. Siis tämä? Kyllä se, vähän lehmältä näyttää kyllä. Niin. Mutta en nyt tietysti sataa varma ole, että, mutta tuo värityskin vähän antaisi vihjeitä. Että. Niin. Tämä, tuo. Niin tuollakin on lehmä, mutta tuo on talo. Kyllä, kyllä. Tämähän oikeastaan vaan sen tästä. Ihan totta, joo. Mutta toki tätä saa sitten tulla lähempääkin kahtomaan, jos tuota haluaa. Niin. Joo. Mutta mitä muita ajatuksia? Tämä on Kuhmoisissa. Se on sellainen paikka näytetty, missä Pekka Halonen vietti kesiäreen maalassa. Ah, minkälainen se paikka oli? Kuulet paikkaa autosta näytettiin ja siellä on ollut. Joo. On ollut mökki, jossa hän on ollut viettänyt käsiä maalla. Joo, kyllä. Että on maalattu, kun ajattelin, että sä tietäisit siitä paremmin. En sitä en muista. Ja hänellä oli tosi paljon niitä paikkoja, missä hän maalasi. Ja oli tosiaan semmoinen ulkoilmamaalari, että ei sietänyt yhtään sitä, että jos ikkunasta käsiin jotakin maalattiin, vaan sinne piti, vaikka oli talvi ja pakkasta, niin sinne piti ihan sinne umpihankeen mennä. Hyvä. Ollaanko me suurin piirtein vartti kulutettu? No niin, kiitoksia. Kiitos. Yes.